Moro! Tässä jaksossa käydään läpi perä- ja vetoakselit. Lähdetään kattelee. 190 on saanut kahdella perällä, pienellä ja isolla. Pikkukoneisissa on pieni, isokoneisissa iso. Mulle kun tuli toi auto, niin siellä oli iso ASD-perä, mutta se oli tehty rasvanipalla, niin se ei oikein miellyttänyt mua, kun se toimi vähän sinne päin. Mä hommasin 202 ison perän ja se miten sen saa sopii 190, sinne pitää takakansi vaihtaa. 202 perä kiinnittyy taka-akseliin kahdella pultilla, kun taas 190 se on neljällä kiinni. Mutta tosiaan ihan takakannen vaihdolla menee hienosti paikoilleen. Vakio vetoakselin paksuus on 25 milliä ja nivelen paksuus on 27 milliä. Mulla on teetetyt vetoakselit, näiden paksuus on 27 milliä ja nivelien paksuus on 29,5 milliä. Nivelet on 210 mesestä ja se miten ne saa sopiin tuohon 190, niin 190 olkavarteen pitää vaihtaa 210 napa. 210 napaa pitää hieman työstää sorvilla, että se sopii paikoilleen. Tää on oikein hyvä budjettimalli. Perä maksaa 100-200, tikut maksaa 500, kun ne on teetetty ja ne on vähän kestävämmät, niin pitäisi heti hajota. Nivelet löytää satasella ja navatkin löytää satasen luokkaa. Tällä kokoonpanolla on ollut oikein hyvät, ei ollut vielä mitään ongelmaa. Katsotaan sitten, kun haetaan enempi voimaa, että mitä pitää päivittää, että mikä hajoaa ekana. Mutta tämmöiset muutokset tässä vaiheessa tehty. Ei mitään, huomenna lisää.